Softcare nahanpudistusaine irrottaa tehokkaasti vaikeankin lian ja tahrat. Vaahduta pesuainetta kostealla sienellä ja pese likainen pinta. Huuhtele irronnut lika kostealla pehmeällä pyyhkeellä pyyhkien. Pesun jälkeen levitä nahkasuoja kuivalle, puhtaalle pinnalle ja anna kuivua. Levitä lopuksi nahan hoitovaha sienellä ohuena kerroksena kuivalle pinnalle. Näin pidät nahkakalusteesi pehmeänä ja kimmoisina, samalla estäen kuivumisen ja halkeilun. Hoida kalusteesi hoitovahalla pari kertaa vuodessa. Nahanhoitopakkauksessa on kaikki tarvittava. Softcare nahanpesuaine, suoja, hoitovaha ja froteeliina.